Me ollaan nyt Vierumäen uimahallilla. Meitä on aika iso jengi täällä. Koitetaan vähän treenata uintitekniikkaa ja opettaa jotain pikkujuttuja. Tapäät kohti pintaa. Jotta pitää saada mahdollisimman nopeaksi ja tehokkaaksi. Hyvä. Pintaa. Mitä enemmän se on pohjalla, niin sitä enemmän se jarruttaa. Tässä on sama ajatus sillä erotuksella, että nyt kun me tehdään se kyljen kääntö,